Morjesta. Tänään olisi tarkoitus askarella kontion jousitettu keula tämmöisen jousittamattoman tilalle. Tai siis tämä oli jousittamaton, mutta mä morasin tähän nuo pumput silloin kiinni aikaisemmin. Tämähän on muuten ihan toimiva systeemi ollut, mutta siinä jossain 80 tai jossain jälkeen alkaa tuo keula vatkaamaan aika pahasti. Eli mä nyt kokeilen vaihtaa tämän kontion oman keulan siihen, että jos se auttaisi siihen vatkaamisongelmaan. Eli joutuu oikeastaan pitää kahdella kädellä ratista tai tangosta kiinni, kun ajaa vähän kovempaa. Joo, semmonen ongelma. Tosiaan tässä on moottori eessä ja takana, niin se varmaan aiheuttaa se ongelma. Mutta hyvin tämä kumminkin kulki. Tähän tulee tosiaan nyt muutoksia. Niin muuten veikakkaa muuten, että paljon tämä kulki. Tämä näin 60 voltin akuilla. Tässä oli 3 kappaletta 60 voltin akkuja. Ihan noita Kontio Cruiseri omia akkuja. Tässä nyt niitä onkin vielä pari kappaletta. Tuommoiset. Tuolla on 20 amperin laturikin, jos joku tarvitsee. Ja tuossa on 20 ampperitunnin nuo akut. Nämä on muuten myynnissä torissa, jos jotain kiinnostaa. Mä tosiaan päivitän siihen 7,2 volttiin, niin tää tosiaan kulki aika lujaa. Noilla 60 voltin akuilla. En oo kuullut, että mikä olisi kulkenut näin lujaa 60 voltin akuilla kuin tämä värkki. Mut joo, heittäkää vaikka veikkauksia, niin mä kerron tuossa videon lopulla, että minkä verran tämä kulki. Niin tässä on tosiaan nuo keulaosat alkuperäiset, eli sehän oli tuolla noin vaan, ja mä olin pätkässyt tosta kohtaa nuo poikki vaan, ja itse on tuohon vähän tukea, ja laitoin nuo pumput tuohon. No just samat nuo pumput. Ois vaan maksanut tuo keula silloin niin törkeän paljon, niin en viittinyt ostaa, mutta nyt löytyi halvalla tää koko keula jostain purkuvehkeistä, niin päätin sitten ostaa. Että ehdottomasti jos tämmöisen ostaa, niin pitää olla joustettu keula, jos meinaa ajaa yli 2,5. Se on ihan ehdoton. Mutta joo, lähdetään purkaa tätä keulaa tosta ja katsotaan miten tää nyt onnistuu. Tänne pitäisi mennä heittämällä, mutta no, kohtahan se selviää. About to go off like a weapon, fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts obsession, I will not stop, no I'm never second guessing. I got a God complex, haters love to hate but I never feel pressed. Got a lot on my plate but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Tear it up like I'm Jason, I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing, straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation. You call me a god. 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 I don't know how to stop. I just go till I drop. No, sehän meni varsin kivuttomasti. Elikkä se suorastaan putos tuolta noin. Tuo keula otti tämän mutteri tuolta päästä irti. Se tulee niinku tänne. Joo. Sitten mä tohon vaihoin ton laakeri. On myös sulla vähän timmi, niin piti ottaa maalia tuolta pois. Niin sai laitettua tuolta vanhasta keulasta ton laakerin tuonne uuteen. Tuolta. Joo, tässä näkyy tää mun patenttikeula. Siellä on tommoset
stopparit ja aika karun näköinen, mutta hyvin tämä toimii. Mutta joo, se väljyys oli tässä ongelma, että se oli niinku sivuttaisvälystä näin. Elikkä vaikka mulla oli aivan timmiset tuo laakeri tuolla, niin silti se jotenkin pystyi joustaa sivuttain täällä tuo. En tiedä, onko tää keulaputkit itsessään jotenkin väliä vai onko tää jotenkin väljistynyt tää joko homma tää keula tästä, en tiedä, että mikä siinä on. Mutta joo, tää pitäisi mennä tonne sitten ihan vaan käytännössä heittämällä ainakin. Tää näytti hyvin samanlaiselta. Voimme nyt tästä vähän verrata, niin eikö tää ole just sama? Pituuskin on mun mielestä justiin samaa ja kyllä mä sanoisin, että se on lähestulkoon identtinen. Tässä on pikkasen paksumpi tää putki. En tiedä vaikuttaako tämä sitten. Tässä oli joku ihan minimainen ero. Eikä tää vanha ihan pikkasen paksumpi kuin tämä. Mutta siinä oli ihan jotain milliosia eroa, et en mä tiedä, eikä se mitään haittaa sitten kumminkaan. Tämä pitäisi mennä täältä vaan painetaan tuolta ja oikeaan koloon tuolta ja se olisi siellä. Joo. Ja mutta nyt tässä väärinpäin vaan, mutta eli tietenkin se kuuluu olla näin päin. Kaiken järjen mukaan. Joo, sinne vaan mutteria kiinni ja tässä on tosiaan laakerit ylhäällä ja alhaalla. Tuo ylempi ainakin irtosi heti, että siinä ei ollut mitään ongelmaa. Joo, kokeillaan tätä laittaa kiinni seuraavaksi. Joo, ja se vikakin löytyi. Elikkä tämä kappale, mikä tähän päähän tuli, niin se oli väliä tähän vanhaan kappaleeseen. Eli tähän. Eli tähän oli niin paljon väljyyttä, sivuuttaisväljyyttä, mikä aiheutti se ongelman sitten. Nyt tämä ei liiku tästä mihinkään. Piti hakata oikein tuo tuohon ja tähän tuli myös pultilla kiinni. Mutta joo, tässä se vika oli, että kai tuo mun keula olisikin ollut ihan kunnossa. Se oli vaan tuo itse tanko tuossa vähän löysällä sitten. About to get real messy, I'll put you in a grave 6 feet like Kenny. No joo, muutenhan tämä meni ihan loistavasti, mutta tässä oli se ongelma, kun mulla oli tässä se kiinteäkin keula, niin munhan piti pullotunkilla levittää sentin verran sitä kiinnitystä tuosta, että sain tuon moottorin tähän eteen. Eikä mulla on tämä QS-motori 2-tonninen tässä eessä. Se varmaan lukeekin tuolla. Joo. On hyvä moottori kyllä tämä. Pakko myöntää. Niin, tuossa näkyy tuo ongelma. Me pitäisi saada sentin levitettyä sitä. Mutta se nyt ei onnistu oikeastaan. Ainakaan niin pullotunkilla ei viitti aikaan väännättämään, koska tulee äkkiä jotain ongelmaa. Elikkä mä ajattelin ottaa tosta nuo, tää on tommoset korokkeet. Mä
otan nuotosta pois. Ihan vaan rälläkällä molemmilta puolilta, niin siinä on sitten joku puoli senttiä jo ainakin, että saa sitä tuohon isommaksi väliä. Ja sitten mä loput väännän vaan siihen kymän viileesti, niin eikö se nyt sillä lailla sitten onnistu. Saa nähdä, mut yritetään. Joo, sehän olisi siinä sitten. Hyvin istuu tää tänne. Tuo reikä tossa mua vähän ihmetyttää, että minkä takia tossa on tommonen pyöreä reikä. Tuo heikentää jopa jotain kestävyyttä, kun tommonen reikä tossa, mutta no, eiköhän se kestä mitä kestää. Joo, tosiaan sieltä joutui pikkasen ottaa tuolta pois palaa molemmilta puolilta. Että sai tän mahtuu tänne tuo moottori. Ihan hyvältä vaikuttaa. Ja tosiaan tämmösiä akkuja tänne on tulossa. Tämmösiä vähän isompia. Varmaan 2 kappaletta. Nämä on tosiaan 7,2 voltin. Tommosia. Niin mä tosta nyt äkkiä kytki tuommoilla pikkukaapeilla tonne noin, mutta kumminkin niin pääsee testaa, että toimiiko tuo akku, niin no kokeillaan. Tää on ilmasta tässä, niin hyvä kokeilla. Joo, vähän hinkkas tuo etujarrulevy näköjään tuolla. Pitää vähän säätää Varmaan täältä joutuu vähän jotain säätöä tekemään. No, pitää katsoa. Vähän tohon hinkkas jotenkin joku. No, pitää tutkia kun jaksaa. Mut joo, 125. Juu, vaikuttaa ihan hyvältä tuo 125. Joo. Niin tosiaan, jos tästä haluatte nähdä videota, niin pistäkää kommenttia. Tää tosiaan tuli Euroopasta, että pitäisi olla ihan hyväkin akku. Se keula, se väljyys siellä, se korjautuu aivan täysin nyt, että täällä ei tällä hetkellä ole mitään väljää. Eikä tämä on niinku aivan hyvä nyt. Eli se oli tosiaan täällä osasta, tai tuolla oli se ongelma, minkä takia tuo heilu näin päin, tuo tanko tossa, tosi rasittavasti. Eli se oli täältä vaan mennyt väljäksi, tämä osa. En tiedä miten se on mahdollista, mutta oli vaan mahdollista. Mut joo, on kyllä nyt erittäin hyvä. Ja mä veikkaan, että nyt
uskaltaa ajaa vähän lujempaakin, että ei tuo keula sillä lailla vemputa, mikä oli siinä se aikaisemmin se ongelma. Saa nyt nähdä. Mut joo, se meni tosiaan tonne lähes tulkoon heittämällä tämä keula, että ei sinne tarvinnut tehdä mitään, tai mun ei olisi tarvinnut tehdä yhtään mitään, jos mulla olisi tossa tuo perusvanne vaan eessä, mutta kun mulla onkin moottori, niin pitää ottaa pienet palat pois sipasta, niin se meni sinne. Eli käytännössä ne on ihan täysin identtiset nämä kaksi. Että voin tosiaan suositella tuo päivitystä, jos jostain saa halvalla nuo osat. No mutta minkä verran tämä sitten kulki? No, tämä kulki aika lujaa niitä 60 voltin akuilla jo. Eli tämä meni alamäkeen 105. Että niin kuin yli 100 alamäkeen. Ja alamäen jälkeen, jos oli pitkä suora, niin se meni tasan 100, eikä se hyyty siihen 100. Ja sitten jos lähti kiihyttää suoraan niin kuin suoralla, niin tämä kulki jotain 95 plus miinus vähän, niin kuin miten tasasta siinä sitten oli maastoa tai näin, niin vähän vaikutti se niin, että semmoista lähemmäs 100 kulki, että ei yhtään huonompi homma kyllä, ainakaan omasta mielestä. En mä tiedä yhtään niin 60 voltin tämmöistä cruiseria, mikä menisi niin lujaa. Mut tosiaan se vaikuttaa, kun tässä on ne 2 moottoria. Eli tässä on 4-tonninen takana ja 2-tonninen eessä. Niin se tekee sen, että tämä kulkee paremmin. Koska mä huvikseen testasin sillä lailla, että mä laitoin tuonne pelkästään takamoottorille tehoa. Mä otin koko etumoottorin pois käytöstä, eikä se oli periaatteessa niin kuin tyhjäkäynnillä siinä. Eli se ei kumminkaan vastustanut yhtään tuolla noin. Että mä otin vaan sitä poistuta sen kaasun signaalin. Niin, no en mä sano ihan yhtä paljon tehoa, mutta lähes tulkoon. Laitoin 120 ampeeria takamoottorille. Niin siinä oli se juttu, että tässä oli huomattavasti vähemmän tehoa ja tämä kulutti akkua ihan älyttömästi enemmän kuin 2 moottorilla. Eli 2 moottorilla niin on parempi hyötysuhe, eli akun kulutus on paljon pienempi ja sitten vielä kulkee paremmin. Että ei mitään huonoa puolta ole kyllä noilla tuplamoottoreilla, kun vertaa vaan yhteen moottoriin. Ja monethan sitä epäili justiin, että ei tule toimii 2 moottorilla, mutta tämä toimii paljon paremmin 2 moottorilla kuin yhdellä. Tämä on aika mielenkiintoinen homma. Niin ja mä unohdin sanoa, että mähän tosiaan testasin myös kiihtyvyyttä niin kuin samalla teholla yhdellä moottorilla tai tuplamoottoreille, niin tämä myös kiihtyy paljon paremmin 2 moottorilla. Et sekin vielä, eli se oli noin 8000 wattia tehoa, mitä mä nyt sain näille laitettua sillä mun vanhalla 60 voltin akustolla. Mulla oli siis 3 akkua ja 2 oli modattu sen verran, että mä olin niihin laittanut paremman PMS sisälle. Ja Mikko on myynniskin vielä, niin tosiaan ne 2 siinä oli. Sitten oli yksi lisäksi vielä, missä oli normi PMS 35 ampere. Ja tosiaan sen takia sitä FarDriverista ei ole tullut enempää videota, koska se sovellus päivittyy jatkuvasti, siis koko ajan. Siis kun mä tuon akukki tuonne laitoin, mun piti taas päivittää se sovellus, että mä pystyin käyttämään sitä. Eikä se on tosi naurettavaa kyllä, että niitä päivityksiä tulee kuukauden välein, niin mun on turha tehdä 2. osaa sitä videosta sen takia, koska se on niin tiheästi päivittyvä, siihen tulee koko ajan uusia juttuja, sitten jotain vanhoja juttuja poistuu tai muuttuu erilaiseksi, niin en mä nyt tällä hetkellä tee sitä videota. Mutta mä teen sen sitten ensi kesältä sitten jonkunlaisen videon siitä FarDriverista. Tässähän tosiaan on 2 FarDriveria, on etu- ja takamoottorille omat, niin saa paljon tehoa tuonne perille. Mutta katsotaan sitten ensi kesältä, minkä verran kulkee 72 voltilla. Luulisi kulkevaa ihan hyvin, mutta sehän nähdään sitten. Mut joo, eipä tällä kertaa tämän enempää. Morjens!